Nakka tästä moi! Tervetuloa katsomaan tämän päivästä videota. Se on pikkasen erilainen mitä yleensä. Tänään mä kerron teille mun oma kirjoittaman kauhutarinan samalla kun mä pelaan tätä Tiny Gladia. Jos teitä kiinnostaa katsella mun videoita, niin painakaa se kellonkuva sieltä alhaalta, koska YouTube ei näytä mun videoita etusivuilla tunnetusti. Mutta hypätään nyt tarinan pariin. Sinä päivänä oli harmaata. Seurasin Lukin kulkemista ikkunaruudun toisella puolella. Se tunnisteli tietään näkemättä suuntaansa. Lukit nimittäin aistivat vain valojen ja varjojen vaihtelun. Miltähän se tuntuisi? Elää pelkän tuntoaistinsa varassa. Kuulematta ketään, nähden vain valojen ja varjojen ikuisen ja loppumattoman tanssin. En kuitenkaan kerennyt uppoutua tähän ajatuksen syvemmin, kun puhelimeni soi. Inhoan yleisesti puheluita, joten googlasin numeron nopeasti. Se ei kuitenkaan antanut mitään osumia ja vaikutti olevan ihan tavallinen numero. Painoin vihreää kuvaketta ja vastasin varovaisesti. Haloo? No Tomi Jalava tässä, moi. Mun yksi tuttu antoi tämän mun numeron mulle, niin kyselisin, että teetkö vielä puukaatohommia? Mulla olisi yksi homma, joka kaipaisi tekijää. Kai tää on oikea numero. Soittaja pulisi taukoa pitämättä. Huokaisin lähes kuulumattomasti. Melkein teki mieli kieltää, mutta mahdolliselle rahakeikalle olisi tyhmää sanoa ei. Joo, on tää oikea numero, vastasin alistuneesti. Jes, tosi hyvä. Kuinka nopealla varoitusajalla pääsit? Säätiedotuksessa lupailtiin myrskyä ensi viikonlopulle. Ois tosi jepa, jos pääsisit ennen sitä. Katsoin seinällä roikkuvaa kalenteria, jossa lokakuun kohdalla hymyili sienimetsällä olevaa noita. Se oli joku kaverin tekemä kuvitustyö, jonka olin hommannut ihan vain osoittaakseni tukea hänen tekemisilleen. Miten olisi vaikka maanantai? Kysyin ponnettomasti. Ihan mahtia! Mä vaikka laitan sulle tiedot viestillä. Käykö? Joo, vastasin. Puhelun päätyttyä katsahdin teekuppiini. Vai niin, että nyt mennään taas ja never stop the madness. Kukahan se tuttu oli, joka oli vinkannut mun numeroni? Tekisi mieli nirhata se. Hörppäsin jo jäähtynyttä teetä ja suuni kääntyi happamaan irvistykseen. Hyi miten kitkerää. Illalla kävin häkkivarastossa hakemassa työtehtävääni tarvittavia välineitä. Moottorisaha löytyi helposti, mutta varusteiden etsimisessä vierähti tovi. Tiesin, että näin arvokkaiden kamojen säilytys kerrostalon häkkivarastossa oli iso riski. Mutta osa minusta melkein salaisesti toivoi, että joku tulisi ja varastaisi ne. Veisi vain pois. Silloin voisin hyvillä mielellä vastata tuommoisiin puheluihin, että sori, en tee näitä hommia enää. Löysin viimein myös turva- ja suojavarusteeni. Ne oli tungettu yhteen isoista läpinäkyvistä muovilaatikoista. Avasin laatikon ja tukahduttava maan ja metsän löyhkä tulvahti sijaraimiini ja melkein tuuppasi minut nurin. Hyi helkkari, mietin kaivaissani laatikkoa. Nää pitää kyllä pestä vielä tänään. Katsoessani huomiovärein koristeltua takkiani kurkkuuni nousi ahdistava kiristys. En kuitenkaan antanut aivojeni jatkaa pidemmälle ja suljin laatikon. Nappasin sahanlaukun toiseen käteeni ja laatikon kainalooni ja vein ne autotallille johtavaan käytävään. Munalukkoa sulkiessani kuulin jonkin liikahtavan pimeän häkkivaraston perällä. Jähmetyin hetkeksi, mutta pinkaisin sitten portaat ylös ja suljin valot ja lukitsin oven. Mikä siellä olisikin, mielikuvitus tai muisto, saisi se jäädä kellarin pimeyteen. Maanantai-aamuna saapuessani osoitteeseen ei oloni voinut olla jännittyneempi. Siitä oli 1,5 vuotta, kun viimeksi olin tehnyt näitä hommia. Puiden kaatoa ja harvennusta siis. Istuin hetken autossa kooten itseäni. Tää on vain yksi puu ja se on pihassa, lohduttelin itseäni. Sitten se on ohi. Kulautin termareni tyhjäksi ja astuin ulos autosta. Syyskuun kirpeä aamupäivä tulvahti vastaan. Kävelin katsomaan työtehtävääni. Talosta kauempana autotallin vieressä kohosi puu.
Se oli reippan kokoinen pihlaja, varmaan ainakin 50 vuoden ikäinen, suurin piirtein. Se oli varistanut lehtensä maahan, mutta marjat hehkuivat kirkkaan punaisina auringonvalossa. Nämä linnut eivät olleet syöneet kaikkia pois. Tsekkasin vielä varmuuden vuoksi viestin läpi. Kyllä, iso pihlaja autotallin vieressä. Tämmöiset keikat osasivat turhauttaa. Vanha, vielä elinvoimainen puu piti kaataa sen takia, jos se sattuisi kaatumaan autotallin päälle, joka muuten oli oikea rotisko. Kulmani kurtistuivat yrittäessäni miettiä asian logiikkaa. Miksi kukaan haluaisi säästää tuon jo hökkeliksi muuttuneen rakennelman, joka näytti siltä, että seuraava tuulenpuuska kaataa sen kumminkin? Ehkä ironista olisikin, että tuo puu olisikin pitänyt sitä pystyssä kaikki nämä vuodet. En kuitenkaan voinut moralisoida sen enempää, kun tilalla polttelivat etukäteen maksetut sataset. Kävelin takaisin autolle hakemaan työvälineeni. Avasin takakontin ja vedin huomiovärisen takkini työtakkini päälle. Se tuoksui nyt enemmän pesuaineille, mutta sammaleinen maanhaju oli vielä tunnistettavissa. Se näemmä oli jäänyt sitkeästi kiinni. Kumarruin nostamaan takakontin takaosasta ihka uuden kypärän. Edellinen oli hukkunut metsään, silloin 1,5 vuotta sitten. Kylmä tuulenpuuska sai ihoni menemään kananlihalle. Tämä oli vain yksi puu ja ihan pihapiirissä. Kyllä tästä selviän, tsemppasin itseäni. Koputin kypärää 3 totuttuun tapaan ja pistin sen päähäni. Aurinkoinen keli oli nopeasti muuttunut harmaaksi ja ikäväksi. Mittailin katseellani puuta ja tein päässäni suunnitelman homman hoitamisesta. Tarkistin vielä kerran sahan ketjun ja valmistauduin pistämään peltorit päähän, kun joku yskähti takanani kuuluvasti. Säikähdin, mutta pyrin peittämään sen kääntyessäni kohti äänen kohdetta. Nähdessäni 2 metrin päässä pihatiellä seisovan vanhan rouvan, ajattelin asiakkaani viestiä. Hän oli kyllä kertonut, ettei työpäivän aikana ketään olisi kotona, joten kuka hitto tämä mummero oli? Päivää, sanoin kohteliaasti. Päivää, tämä tantta toisti. Et vain ole kaatamassa tuota vanhaa pihlajaa. Ainakaan tämä nainen ei kierrellyt tai kaarellut. Tämä on asiakkaan toimeksianto, vastasi asiallisen ilmettömästi. Vai semmosia ovat päättäneet? Harvoinpä sitä huonoa onnea kotiovelle asti tilataan, vanhus selitti. Vastasin. Mun pitää kumminkin jatkaa tässä töitä, sanoin koputtaen merkitsevästi peltoreitani. Tiesitkö sinä, että pihlaja on pyhä puu? Se on raunin puu ja se suojelee kotia ja tonttia. Sulaa hulluutta suorastaan kutsua epäonnea luokseen. Jahas. Että joku tämmöinen keissi taas. Sori, tää ei ole mun päätettävissä, sanoin yrittäen pitää turhautuneisuuden pois äänestäni. Jos voisitte poistua ystävällisesti turvallisen matkan päähän. Nostin peltorit korville ja käynnistin moottorisahan tukemaan aikomustani. Vilkaisin vielä, että rouva oli poistumassa alueelta, mutta yllätyksekseni en enää löytänyt häntä näkökentästäni. Ihmettelin, mutta aloitin sitten hommani. Lovi ja sahan parahdus myöhemmin katselin maahan rysähtänyttä puuta. Sen punaiset marjat pilkuttivat maata kuin levinneet veritahrat. Jollain tasolla melkein makaaveri ilmestys. Pätkin rungon muutamaan osaan. Ilmeisesti omistajat itse pilkkoisivat niistä polttopuita. Viimeistä pätkää saatessani kuitenkin ketjut iskeytyvät pois paikaltaan. Hätkähdin ja kurtistin kulmiani. Olin aivan helkkarin varma, ettei tuo kivi ollut äsken tuossa. Sadattelin ja potkaisin viimeiset rungonpalat erikseen. Keräsin kimpsuni ja kampsuni ja kirosin tätä maanantaita. En ollut jaksanut edes huolehtia työvälineistäni asiallisesti, vaan painuin saman tien kotiin päästyäni suihkuun pestäkseni kaatuneen puun löyhken kehostani. Päivä pulkassa. Rauhoittelin itseni kuuman veden valuessa pitkin selkääni. Vähitellen kehoni alkoi rentoutua ja aloin ajatella, mitä suihkun jälkeen tekisin. Kello ei vielä ollut paljon, mutta jotakin voisi jo syödä.
Ehkä teenkin niin, ajattelin, että tilaan ruokaa ja katson jonkun kivan leffan, ja sen jälkeen vähän opiskelen taas koodaamista. Koodaamisen opiskelu oli pieni sivuprojektini etäassistentin homman ohella. Yleensä päiväni tätä nykyään kuluivat aikataulujen sopimisessa ja sähköpostien kirjoittamisessa. Kiva kevyt tiennesti, jonka kaverini vinkkasi minulle. Sillä maksaa vuokran ja elelee ihan mukavasti, kunhan ei törsäile kauheasti. Pohdittuani sotasuunnitelmani valmiiksi vahditin shampoon päähäni. Sormilla hamutessa kuitenkin sormiini osui jotain hiuksiin kuulumatonta. Huuhtelin saippuiset hiukseni ja naamani ja huomasin löydökseni olevan pihlajanmarjan terttu. Siinä oli 5 jo vähän rutistunutta ja kuivaa marjaa. Viskasin tertun kylpyhuoneen lattialle ja nyrpistin nenääni. Suihkusta päästyäni heitin pihlajanmarjatertun biojäteastiaan, joka muuten pitäisi tyhjentää pian. Se kuitenkin saisi olla huomisen ongelma ja ajatukseni siirtyivät ruokahaaveisiin. Selatessani ruoantoimittajan appia tunsin hetken syyllisyyden pistuksen hoitamattomista työvälineistä, mutta vatsani urahti vaatiakseen keskittymiseni sen hetkisiin tärkeimpiin asioihin, kuten että mitä haluaisin syödä. Ilta meni loppujen lopuksi ruokakoomailusta selviämiseen ja aivottomaan leffojen katseluun. 3. supersankarirainan jälkeen huomasin illan jo hämärtyneen ja päätin nostaa pehvani sohvalta. Venyttelin ja pohdin, joskus suunnittelisin huomisen päivän aikataulua. Mutta sitten nenääni tulvahti biojäteastian löyhkä. Jahkailin hieman, mutta päätin sitten vieväni roskat. Samalla reissulla voisi sitten hakea ne työkamppeetkin. Hassua, tuumin solmiessani biojätepussia. Eihän tämän pitäisi haista näin iljettävästi. Enhän ollut heittänyt sinne kuin irtoteetä ja eiliset salaatin kannat. Koppasin kengät jalkaani ja kuulostelin hetken eteisessä. Ei naapureita. Assahdin käytävään ja hipsutin hissille. Roskiskatoksen ovi kolahteli tuulessa vasten lukkoa. Pian alkaisi varmaan satamaankin. Säädin hetken lukon kanssa ja kävin viskamassa roskat sinne, minne ne kuuluikin. Kävellessäni takaisin ovelle jalkani alla rusahti jotain. Hetkinen. Oliko tuo se sama pihlajanmarjaterttu? Nostin lyttääntyneen tertun maasta ja viskasin sen biojätteeseen. Ehkä se oli tipahtanut kyydistä jollain lailla. Kuka ties? Lukitsin katoksen oven ja pinkaisin tuulta pakoon takaisin rappukäytävään. Tassuttelin portaita alaspäin kohti autotallia. Astuessani sisälle valot välähtivät päälle. Autoni oli parkkeerattu kauemmaksi, mutta kätevästi lähellä autotallin ovea, joten ikinä ei tarvinnut sähältää muiden autoja varojen, vaan pystyin ajamaan suoraan ruutuun. Miinuksena tietty oli vähän pidempi ostos sen kanssa kävelyrappukäytävään. Avasin takaluukun ja tutkailin tavaroitani. Moottorisahan voisi viedä takaisin häkkivarastoon, mutta tällä kertaa pesisin työvaatteeni ennen varastoimista. Vaikka eivät ne tällä kertaa paljon haisseetkaan. Nuuhkaisin takkia. No jaa, ehkä ne voisikin vain tuulettaa parvekkeella ja sen jälkeen varastoida. Olin kurottamassa nostamaan kasaa syliini, kun valot sammuivat. Typerä liike tunnistin. Huokaisin samalla noustessani ylös heiluttamaan kättäni, jotta valot syttyisivät uudelleen. Liiketunnisti näytti kokonaan ignoraavan minut, joten kävelin hieman lähemmäs tuota punaista pistettä huitoen jo vähän kyllästyneenä. Sitten kuulin autotallin perältä askeleen. Ja sitten toisen. Jäykistyin kauttaaltani jännittäessäni koko kehoni kuuntelemaan äänenlähdettä. Onks siellä joku? Huudahdin läpi tunkemattoman pimeyteen. Äänet pysähtyivät hetkeksi. Hengitykseni kuulosti kamalan äänekkäältä hiljaisuudessa. Sitten askeleet kuuluivat taas, nyt hieman ripeämpinä. Kuulin, että ne lähestyivät. Vittu, kuiskasin ja syöksyin läimättömän autoni takakontin kiinni ja juoksin autotallin ovesta ulos viuhuvaan tuulen puuskaan. Oranssinkeltaisen katulampun valo tuntui olevan kuin turvalapsuuden aikaisessa kirkorottapelissä. Paitsi että nyt olin se jahdattava rotta. Autotallin ovi läimähti takaisin lukkoon.
Mieluummin kiertäisin täältä puhurin kautta takaisin sisälle, kun menisin takaisin tuonne. Kuka helvetin sekopää tuolta vain kiusasi toista, mietin. Nyt kun olin ulkona, aloin ajatella asiaa selkeämmin ja ärsynnöin. Ihan satavarmasti siellä oli se alakerran pentuporukka keksimässä muka hauskaa pränkkiä. Talossa ei asunut kuin yksi perhe, jolla oli tuommoinen kakara. Ja sen kaveriporukka. Poskeni alkoi punottaa nolostumisesta ja marssin takaisin sisälle. En ottaisi riskiä pelästyä uudelleen joidenkin pentujen takia, joten veisin kamat varastoon vasta huomenna. Sinä yönä en nukkunut hyvin. Painajaiseni johdattivat minut takaisin siihen metsään, jossa olin eksynyt 1,5 vuotta sitten. Sama uni oli toistunut tapahtuneen jälkeen useasti, vaikka viime aikoina se oli loistanut poissaolollaan. Nyt siellä sitä taas oltiin, samassa sammaleen peittämässä synkässä metsässä. Kaikki aina alkoi samalla tavalla. Olin työni tehnyt ja suuntasin kohti autoani, joka oli 10 metrin päässä parkkeerattuna tiellä. Tiheiden kuusien takaa oli lähes mahdotonta erottaa näkyvää tietä, mutta siellä se oli. Unessa toistui aina sama näytelmä. Kuljen kuusikon lävitse tielle, mutta tie ei olekaan siinä. Ahdistun, mutta näen edessäni muutaman metrin päässä saman kuusikon. Jatkan matkaani yhä uudelleen ja uudelleen, samojen maamerkkien ohitse. Mutta tie ei ikinä löydy. Ilta hämärtyy ja alan panikoida. Nyt jo juoksen yhä uudelleen ja uudelleen, kuusien läpi, niiden oksien ja terävien neulasten raapiessa naamani naarmuille. Alan huutamaan apua. Mutta ääneni tuntuu tukahtuneen kurkkuuni. Pakokauhu jo kalvaa minua. Kuusikko. Taas kuusikko. Juoksen ja juoksen ja juoksen ikuisesti ja ilta pimenee yöksi. Yleensä herään näillä kohdin. Kypäräni on jo hukkunut jo ajat sitten ja kännykkäni valo alkaa hiipua. Toivon jo, että jokin, ihan kuka vaan, auttaisi. Kun vihdoin kuusikon takaa saavun aukealle, jossa paistaa kuu. Kuun valossa näen jotain, mikä saa ilmat karkaamaan keuhkoistani. Tuijotan lähes 2-metrisen olennon silmättömiin silmäaukkoihin. Sen kasvot ovat kuin peuran kallo, ja se astuu kahisevan askeleen minua kohti. Kuulostaa, kuin se olisi risuista ja sammaleista tehty. Se ojentaa käteensä minua kohti ja näyttää jotain. Sen kädessä on punaisena hohtava pihlajanmarjaterttu. Karvassappi täyttää kurkkuni ja peräännön. Maa jalkojeni alla alkaa upottamaan ja huomaan seisovani suolla. Alan vajota kohti ruskean suon syvyyksiä. Yritän tarttua mättäisiin, mutta ne pettävät kämmenieni alla. Suuni täyttää turpeinen vesi. Minä hukun. Ruskean pinnan toisella puolella seisoo se sama hirviö ja pudottaa tertun veteen. Heräsin yskien ja täristen makuuhuoneessani. Kännykkäni ulvoi herätystään ja käännyin sen puoleen sammuttamaan sitä. Käteni pysähtyi kesken liikkeen. Kännykän vieressä yöpöydällä oli se saakelin pihlajanmarjan oksa. Pelästymisen sijaan jokin napsahti päässäni. Otin marjat ja marssin puoliallasti parvekkeelleni ja nakkasin lasitetun parvekkeeni raosta marjat katukivetyksellä. Katselin niiden punaista hohdetta kadulla. Sulin parvekkeen oven niin rauhallisesti kuin kiukuspäissäni kykenin. En ajatellut mukamaa roskaa enää sinä päivänä. Keskiviikkona totesin tarvitsemani hieman vaihtelua maisemiin. Pakkasin työläppärini ja päätin kävellä kantakahvilaani. Päivä oli sateinen, mutta en antanut sen vaivata. Lehdet koristelevat kävelykatua ja sade teki pieniä puroja sinne tänne. Pisarat napsahtelivat tasaisen tahtiin sateenvarjoni pintaan ja rytmittivät kävelyäni. Tänään oli rento olo. Avasin kahvilan oven ja pieni kello helähti tervehdykseksi. Pudistelin hieman sateenvarjoa ja kävelin lempinurkkaukseeni jättääkseni takkini ikkunan viereisen nojatuolin selkämyksellä. Kahvilassa tuoksui vastaleivotulle pullalle. Huomasin koristeluiden toistavan syksyn värejä ja vaihtelevan taidenäyttelynkin muuttuneen luontoteemaiseksi sitten viime näkevän. Pujahdin tiskille tilaamaan. Tänään tekee mieli syödä täytetty sämpylä, pohdin jonottaessani.
Ja ehkä kuppi teetä sen kanssa, listasin mielessäni. Tämä oli yleisin komboni, jota tilasin. Ja työntekijät taisivat tietää sen myös. Moikka! Mitä sulle saisi olla? Tiskin takana oleva tyyppi kysyi aina yhtä aurinkoisena. Ja aivan yhtä tyypillisen näytelmän toistin perustilaukseni. Kinkkusämpylä ja maustettua teetä maidolla. Näin toisen työntekijän tuovan uunituoreita korvapuusteja tarjolla. Ja vaikka yksi tommonen korvapuusti. Voi ei, nythän mentiin ihan villeeksi, virnistin mielessäni. Mä tuon teen sulle kohta pöytään, myyjä sanoi hymyillen, ja vein tarjottimeni pöytään. Päätin odotteluun ajan ihailla minikokoista taidenäyttelyä. Taulut olivat yhdistelmä valokuvia, digitaalisia piirustuksia sekä maalausta. Niissä seikkailevat erilaiset olennot luontokuvissa. Taiteilija oli piirtänyt ja maalannut ottamiensa valokuvien päälle. Ihailen keijukaisten lentämistä putoavilla lehdillä. Näkin kurkkaista kaisalojen takaa. Sitten silmäni osuivat seuraavaan tauluun. Uneni kalloutus seisomassa kuutamoisen pellon keskellä. Tuntui, kun vatsaani olisi tipahtanut jokin. Oliko hahmo ollut jossain elokuvassa, jonka minä ja taiteilija molemmat olemme nähneet? Enkä vain muistanut sitä. Puhutteleeko se sua? Kysyi nainen viereisestä pöydästä. Olin varmaan tuijottanut kuvaa hetken. Joo, se on mielenpainuva, sanoin. Onko tää hahmo jostain leffasta? Ei, mä oon nähnyt sen, nialaisin. Mun unessa, nainen jatkoi ja naurahti ilmeelleni. Ai jaa, käänsin katseeni tauluun, josta nyt hiipi kylmät väreet pitkin rankaani. No, mut hienoja tauluja kummiskin, sanoin ja käännyin takaisin pöytääni kohti. Kiitos, nainen huikkasi perääni. Pöydästäni katsoen näytti, kuin nainen olisi hymyillyt, ehkä jopa vähän ilkikurisesti. Sori, että kesti. Tää sekoitus olikin meiltä loppu. Kävin kipaisemassa hakemaan tuosta viereisestä tukusta. Saat tällä kortilla ensi kerralla teet ilmaiseksi, tarjoilija pahoitteli. Ei se haittaa. Ihanin taidennäyttelyä sillä aikaa, sanoin. Se on ilo kuulla, myyjä sanoi hymyillen ja poistui. Vähänkö kiva? Ensi kerralla ilmaiset teet, mietin ilahtuneesti ja pistin kortin taskuuni. Nostin teekuppini ja huomasin, minkäs muu kuin kolmimarjaisen pihlajan tertun koristamassa tassiani. Kuppini pysähtyi ilmaan ja tuijotin terttua hetken. Ei vitus, totesin. Hörppäsin teetäni ja kaivoin läppärini laukusta. Olen varma, että salin toisella puolella kuului naurahdus. Torstai-aamuna keräsin rohkeuteni ja hipsuttelin portaat alas autotalliin. Rautin ovea, mutta tallissa oli pimeää. Kuuntelin hetken ja astuin sisälle. Ei ketään. Hölkkäsin autolleni ja valot syttyivät palamaan. Keräsin kimpsuni ja kampsuni auton takakontista ja suuntasin kohti häkkivarastoa. Törkkäsin moottorisahan varaston perälle ja suljen lukon. Lattialla, käytävän varrella hehkuivat marjat, joita oli vain säälittävät 2 tällä kertaa. Hypähdin niiden yli ja kuiskasin ovelta. Ei kiinnosta. Häkkivaraston valo välkähti puistettavasti ja kiiruhdin kämppääni tuulettamaan vaatteeni. Perjantain aamuyönä nousi navakka tuuli. Se helisytti parvekkeen lasettettuja ikkunoita ja ulvoi vetona rappukäytävästä. Kieriskelin sängyssä unta saamatta, joten nousin ja linnoittauduin peittoineni sohvalleni. Katsoin hypnotisoituneena eteisen maton leijumista. Se näytti aavemaiselta. Sitten alkoi sadan napsahdella ikkunaruutuihin. Vähitellen sade muuttui rankkasateeksi. Kuuntelin sitä unen tokkurassa. Jossain kohtaa nukahdin ja uneksin valtavista pihlaajapuista. Sade jatkui navakan tuulen kerran seuraavaankin harmaaseen päivään. Tänään olisi se myräkkä, ja totisesti päivän jatkuessa alkoivat luonnonvoimat pullistelemaan ihan tosissaan. Menin keräämään parvekkeelle unohtuneet työvaatteeni, jotka tuntuivat nihkeältä koskettaa. Katselin alhaalla melkein tulvivaa katua ja muutamaa ihmisriepua, jotka olivat uskaltaneet kaupoille. Mikään ei kai estä ihmisiä kuluttamasta, ajattelin. Ei edes helkkarinmoinen myrsky. Sitten tuuli käänsi suuntaa.
ja paiskoi pisaroita laseihin, niin että päätyin paeta sisälle ennen kuin kastuisin omalla parvekkeellani. Rippustin vaatteet kylpyhuoneeseen ja pyörittelin sormiani. Oloni oli jotenkin levoton ja päätin tiskata tiskit. Ikkunan takana alkoi lopulta jyrisemään ja ukkosen paukkuminen vain yllytti maailmanlopun tunnelmaa. Yleensä nautin rajuilmoista, mutta kaikella taisi olla rajansa. Luonnonmelon peittääkseni avasin satunnaisen soittolistani läppäriltäni. Viheltelin ja naputin jalkaani biisin rytmissä. Soittolista oli joku selkeästi nostalgianappulallista ja naurahdin, kun Spice Girlsien Wannabe alkoi soimaan. Heittäydyin biisiin ja esitin sooloni tiskialtas kylpevälle astiayleisölle. Hätkähdin, kun yhtäkkiä sähköt menivät poikki ja musiikki lakkasi. Tuli aavemaisen hiljaista. Vilkaisin pimentynyttä läppärini ruutua. Se vilkutti punaista valoa akun loppumisen merkiksi. Ja sitten sekin sammui. Vilkaisin ulos, jossa välkkyivät katulamput. Ehkä sähköverkossa oli jotain vikaa. Aioin googlata asianlaidan, mutta kännykässäni ei ollut verkkoa. Tuijotin sitä epäuskoisena. Asuin keskellä kaupunkia. Ei tässä ollut mitään järkeä. Eteisen mattoni alkoi taas leijua ja postilaatikkoni ulista. Sitten ukkonen jyrähti niin, että mahassa tuntui. Luulin sulkeneeni parvekkeeni oven huonosti, kun kuulin sen pamahtavan auki selkäni takana. Katsahdin taakseni ja tunsin sydämeni unohtavan lyönnin välistä. Lahon ja sammaleen haju täytti sieraimeni ja huudahdus tukahtui kurkkuuni. Se seisoi parvekkeen ovella. Korvani hummisivat ja unohdin hengittää. Sitten se astui askeleen eteenpäin. Helvetti, sehän oli tulossa sisälle. Alkukantainen pelkoni sai sydämeni jyskyttämään ja minut liikkeelle. Koppasin kengät kainalooni ja juoksin ulos asunnosta. Juoksin hissille, joka oli nousemassa kuolettavan hitaasti kohti omaa kerrostani. Rämpytin nappulaa, kuin se saisi hissin saapumaan nopeammin. Kuulin oksien hankaavan ovien ja karmeja. Jos en olisi ollut niin paniikissa, olisin jopa naurahtanut, kun käännyin katsomaan ovelleni. Tuon karmivan olion piti kumartua oven suussa. Vedin hätääntyneenä ilmaa keuhkoihin ja suuntaisin kohti portaita. Liukastin sukkasiltani alas ja alas pitkin portaita. Ei. Toisteni puolihysteerisenä. Juoksin autotalliin autolleni ja lukitsin ovet. Yritin tasata pistävää hengitystäni, kun kuulin laahavaa ääntä toiselta puolelta hallia ja yritin räpeltää kenkiä jalkani mahdollisimman nopeasti. Kaasin ulos sateeseen ja myräkkään. En edes vaivautunut hiljentämään pauhaavaa radiota. Koko kaupunki näytti olevan yhtä sekaisen myrskyssä. Katulamput välkkyivät ja joka paikassa virrat veivät lehtialuksia isompiin lammikoihin. Parkkerasin eräälle avoimelle parkkipaikalle. Hytisin joko kylmästä tai adrenaliinisykähdyksestä. Suljin radion ja painoin pääni vasten rattia. Yritin rauhoitella itseäni, mutta mieleeni tuli koko ajan se olento parvekkeeni ovella. Mitä helvettiä se oikein musta halusi? Kotiinkaan ei voinut palata. Se olento oli ihan varmasti siellä kytiksellä. Vain odottamassa minua tulemaan takaisin. Vai onkohan mä vaan tulossa hulluksi, mietin. Istuin paikallani varmaan 20 minuuttia. Hirveä epätoivon aalto hyökyi ylitseni. Hieroin käsilläni kasvoja ja oli hilkulla, etten alkanut itkemään. Mitä vittua mun pitäisi tehdä, kuiskasin käsiini. Pelästyin hiljaisuuden ja ropinan rikkonutta radiomusiikkia. Suljin silmäni ja kuiskasin. No helvetti. En ollut paniikiltani edes huomannut konelaudalla olevaa runsasta marjaterttua. Tämäkö se oli ollut? Se koko viikkoinen kiusaaminen. Ajoin autoni tien viereen ja puristin marjoja nyrkissäni. Siinä istuessani pohdin, että olinko vain hullu ja kaikki tämä olisi typerää. Osa minusta taas mietti, että tämä oli varmaan kuitenkin pakko edes kokeilla. Jos kaikki olisikin niin helppoa ja yksinkertaista. Punnitsin näitä kahta eri kantaa mielessäni. Päätin lakata olemasta pelkuri ja astuin ulos autosta tuulen ja sateen keskelle.
Puhuri riuhtoi pitkähihaistani ja hölkkäsin tien ylös. Olin jo hetkessä märkä, mutta kiukkuisuuden sijaan mielessäni vallitsi päämäärätietoisuus. Sen typerän hökkelin autotallin laudat olivat karanneet tuulen mukana pitkin poikin nurmikkoa. Tuhahdin. Katsoin kädessäni olevia marjoja. No, mihin nämä pitäisi istuttaa, sanoin tuuleen horjumatta. Ei sillä niin väliä, kunhan istutat, kuului ääni takani. Hänen hiuksensa kieppuivat villisti tuulessa. Hän hymyili lempeästi, mutta myös välillä ilkikurisesti virnuillen. Kahvilan taiteilija. Hän käveli luokseni ja ojensi puutarhalapion. Tällä kaivaminen voi olla mukavampaa kuin käsin, hän sanoi. Otin lapion ja kaivoin kuopan vanhan pihlajan kannon viereen. Hautasin marjat kuoppaan ja peitin ne. Istuin polmillani märässä maassa. Myrsky pauhasi ympärilleni yhtä lailla kuin aiemmin. Miksei mitään tapahdu, kysyin hätääntyneenä. Mietin, teinkö jotain väärin, vai oliko vain liian myöhäistä sovitukselle. Nainen ojensi kätensä ja naurahti. Ei tämä mikään kauhuelokuva ole, missä aurinko alkaa paistaa, kun kaikki on hyvin. Hän kuitenkin hymyili. Ilmoja ei voi hallita, mutta jos yhtään helpottaa, niin huomenna alkaa laantua. Tartuin hänen käteensä ja hän veti minut ylös. Hauska muuten tutustua. Mun nimeni on Pihla. Kiitti, että olette taas tällä kertaa mukana ja kuuntelemassa tätä tarinaa. Tää oli vähän erilainen video kuin yleensä, mutta jos tykkäsitte, niin laittakaa sitä tykkäysnappulaa sieltä alhaalta ja tykkäysnappulaa. Nähdään taas ensi videossa. Moikka!